Niin, eka reissu taimenena. Nyt on kolmas kala kiinni ja nyt on kunnon kala. Nyt on 60 taimenena. Haavia meillä ei tietenkään ole. Mikä se haavi on? Ei. Jumalauta! Ei vittu! Ei voi mitään. Romppanen, mitä sä teet? Kesäillan valtti lohen kanssa. Virta. Eipä. Joo. Kelaa. Ei vittu. No. Moi harmi taas siitä. Karkaa. No niin, nyt on taas kädet jäällä. Kyllä jaksaakin pysyä tässä karvapyrstössä. Aika helppo suoritus taas. Viimeksi mä kastelin se iso havojen kanssa just kädet, niin vitusti jääty. Kääntyy. Nyt oli lähellä jo. Niin, mutta kääntyi se nokka, kun se oli... Nyt tuli se. Niin, tuli, ei... Kato, siinä se on vähän nokastaskin. Nyt olisi kiinni, mut ei. Ai vittu, ja sormi meni ympäri siima. Melkein tuli vekki, kato. No perkele. Nyt on actioni. Nyt Onko? kokeillaan, jos tuotais kuhaa ylös vielä. Ja nyt on mysteeri mikitin, että onko oikeasti nyt niin iso kuha? Vai oiko meillä limatuubi? Keijo, kerro kameralla, että miltä nyt tuntuu? No ihan hyvä. Kyllä mä luulen, että se kuha on. Siis syksy ollaan saatu nyt käyntiin ja millä tää homma niinku etenee? No en tiedä, kuha menee kohti syvyyksiä. Nätti kaiku oli ja siitä se nappasi. Katsotaan kuin meidän käy. Saadaanko se ylös? Patriotti taipuu. Ja video aloitettiin kuvaamaan heti tärpin jälkeen, oli kännykkä kädessä. Nyt on kestänyt noin minuutin tämä väsytystaistelu. Nyt sanoisin, että on surkkuhan kyseessä. Ja nätisti näytetään, ettei anneta yhtään periksi. No nyt on. Ei! Kato, sinnehän se meni. Tällä kertaa kävi näin. No, elämä on kovaa ja ilman kovaa ei ole elämää. Ei.